strength of Astralis is their teamwork. They just have a very solid core that's been together for 4 years now, I think. Magisk, Glaive, Sipnix and Dupree, or 3.5 years maybe now. So that's definitely their strength, right? Niillä on perusasiat tosi hyvin kondeksessa. Ja muutenkin ne vaan tietää tästä pelistä niin paljon enemmän kuin tuntuu, että kukaan muu. Siellä ei ole semmoista selkeää bossipelaajaa. Riflepuoli on niin kuin hyvin hallussa, mutta ei ole sitä ykkösbossia siellä, mikä voi sitten näkyä ja varsinkin jossain tietyissä kartoissa, missä se on niin kuin tärkeämpää, että jossain Dust 2 voi olla niin kuin iso asia, kun puuttuu se bossipelaaja sieltä. Ja... Astaakseni heikkoudu tällä hetkellä on ehkä se, että niillä vaihtuu, tai otti nyt sen kuudennen pelaajan tuohon, ei mitään haju, että ketä siellä edes pelaavat vastaan, ja kuinka paljon on ehtinyt reenaa sen kanssa. They were good in Cologne, but it was LAN, and now it's back to online, and I don't think Astralis will perform on online the same they do on LAN. I think the player to watch from Astralis is Dupree. I was very impressed with him when I stood in for them. His aim is just amazing. He's the best entry fragger to ever play CSGO because of his consistency over, what, 8 years now? Probably Dupree. He's always been like a really solid player, really good player. Toi Lakki voisi olla player to watch, jos se pelaa. Et tuo kuitenkin sitten debyytti olisi sillä ja... Like these guys know how to counter. Like, if you are doing the strat, they already know how to react to this. They know how to counter your nades. Astralis plays pretty utility based and it's... They rely on teamwork and making sure that whenever the T's run into the site, one of them at least is like half HP because they did some good nades. No se on kans Astraliksen peli tosi taktista, että sitä on siis hauska katsoa ja ehkä joskus sitäkin on kritisoitu, että sitä olisi tylsä katsoa, kun se on niin taktista ja semmoista, että ei oteta riskejä, ei tehdä semmosia niinku, no, räikeitä pelityksiä. Mutta on se taktisuus ja siis kyllähän siitä näkyy se, että miten se tiimi on hioutunut kasaan ja miten pystytään pelaamaan tiiminä ja niin kuin minimoimaan riskejä, niin se on siinä pelityylissä vähän se juttu.